Tervetuloa taas mukaan. Tänään meillä on käsittelyssä aika mielenkiintoinen aineisto, Innocentia Morsius-pukumerkin brändikirja. Sä jaet tämän meidän kanssa ja nyt olisi tarkoitus vähän pureutua siihen. Joo, Erityisesti siihen heidän ydinajatukseen, eli hääpuvun muutokseen ja sen, seremoniaaliseen puoleen hääpäivänä. Tämä ei ole siis pelkkää muotia, vaan jotain syvempääkö? juuri näin. Se ydin on nimenomaan siinä ajatuksessa, että puku jotenkin elää ja muuttuu sen päivän mukana. Se heijastaa niitä morsiamen fiiliksiä ja kokemuksia. Ja tämä konsepti, se ei tule ihan tyhjästä, Niin just. vaan se osuu tosi hyvin tähän laajempaan kulttuuriseen virtaukseen. Tiedäthän, ihmiset etsii nykyään enemmän sitä henkilökohtaista merkitystä ja syvyyttä ja tietoista läsnäoloa niissä elämän käännekohdissa. Ai on. Ja tässä se puku on sitten ikään kuin, visuaalinen kieli sille rakkaudelle ja muutokselle. Okei, joo. Lähdetään purkaan tuota muodonmuutoksen ideaa. Siinä brändikirjassa, siinähän tästä puhutaan aika paljonkin. Mutta miten se käytännössä toimii? Miten puku voi oikeasti muuttua? No siis sen materiaalin mukaan se tapahtuu usein just niillä muunneltavilla elementeillä. Puhutaan vaikka irrotettavista hihoista tai laahuksista tai päällyshameista, jotka sitten mahdollistaa sen lukin muuttamisen päivän mittaan. Joo. Vihkimisestä juhlaan ja niin edelleen. Ja sitten asusteilla on oma, kuulemma ikoninen roolinsa siinä. Okei. Eli ei ole kyse vaan vaatteesta, vaan just niin kuin siinä lähteessä sanotaan, se on elävä osa hänen tarinaansa. Ja tähän liittyy myös se, että brändillä on ne kaksi mallistoa, se perus Innocentia ja sitten se yleellisempi Divina, joka lanseerattiin 2020. Selvä. Tämä käytännön muunneltavuus on siis yksi juttu, mutta mikä tekee tästä muodonmuutoksesta niin keskeisen filosofisesti tälle brändille? Miksi se on niin tärkeä? Joo, se onkin hyvä kysymys. Sen brändikirjan mukaan se nimenomaan symboloi sitä morsiamen sisäistä metamorfoosia. Sitä matkaa ja muutosta sen hääpäivän aikana. Aha. Ja samalla se pyrkii ihan tietoisesti palauttamaan sitä syvyyttä perinteisiin, korostamaan sitä seremoniallisuutta. Eli vähän niin kuin rituaaliomaista. Just niin. Puvusta tulee tavallaan väline sen seremoniallisen kokemuksen syventämiseen. Jokaisella yksityiskohdalla, jokaisella muunneltavalla osalla on joku tarkoitus ja symbolinen merkitys. Ne pyrkii yhdistämään modernia muotoilua ja sitten niitä ajattomia arvoja, klassista estetiikkaa. Selvä juttu. Ja brändin taustastahan kerrottiin, että kaikki lähti pienestä ateljeesta 12 ja sitten kasvu kansainväliseksi tuli erityisesti 2016 messujen myötä. Ja materiaalissa painotetaan myös tosi vahvasti sitä premium-laatua. Mitä se tässä kontekstissa oikein meinaa? Kyllä, se laatu on selvästi niille tosi tärkeä juttu. Lähteessä mainitaan erikseen käsinkirjonnat, laadukkaat kankaat ja sen moitteeton istuvuus. Okei. Ja ne myös asemoi itsensä vähän sivuun niistä nopeasti vaihtuvista trendeistä. Sen sijaan ne sanoo, että jokainen puku on visuaalinen näyttämö, joka paljastaa ainutlaatuisen naisen sisäisen maailman. Aika vahvasti sanottu. On. Se on aika selkeä viesti siitä, että ne ei myy pelkkää mekkoa, vaan yksilöllistä tarinaa ja itseilmaisua. Joo, tuo on kyllä kiinnostava linjaus. Miten tämä kaikki muotomuutos, seremoniallisuus, laatu ja yksilöllisyys, miten tämä asettuu sitten laajempaan kuvaan? Sä viittasit alussa siihen yleisempään trendiin. Juuri niin. Jos nämä palaset yhdistetään, niin tämä brändin filosofia osuu kyllä tosi hyvin yksin sen kanssa, mistä esimerkiksi Grandview Research Data puhuu. Eli se kiinnostus henkilökohtaiseen kasvuun ja muutokseen ja tietoiseen elämään on yleisesti nousussa. Aivan. Eli Innocentia tuntuu aika taitavasti paketoivan tämän kulttuurisen virtauksen tällaiseksi hääpukukokemukseksi. Ne ei myy pelkkää muuttuvaa pukua, vaan osallistumista tähän merkityksen ja syvyyden etsintään. Eli kohderyhmä on se. Se uuden sukupolven morsiaan, joka kaipaa muutakin kuin sitä kaunista pintaa. Ja tämä antaa tietty myös jälleenmyyjälle selvän myyntivaltin. Ei myydä vaan pukua, vaan tarinaa. Ja kerroksellista kokonaisuutta, puku plus asusteet. Joo, se on ymmärrettävää. Eli mitä tämä kaikki sitten meinaa just sulle, joka kuuntelet? Innocentia vaikuttaa tarjoavan enemmän kuin pelkkiä häämekkoja. Kyse on selvästi kokonaisvaltaisesta konseptista.
joka yrittää yhdistää muodin, henkilökohtaisen muutoksen, seremoniallisuuden ja laadun. Ne keskeiset arvot näyttäisi olevan just yksilöllisyys, muutonmuotos, seremoniaalisuus, laatu ja semmoinen perinteistä kumpuvaa modernius. Ja onhan se iskulausekin aika kuvaava. Your transformation starts here. Niinpä. Ja tästähän herääkin aika mielenkiintoinen jatkokysymys sulle pohdittavaksi. Jos kerran vaatteella voi olla näin syvällinen, tarkoituksellinen ja muuntuva rooli hääpäivän kaltaisessa rituaalissa, niin miten tätä samaa ajatusta, siis tietoista, mukautuvaa ja symbolista pukeutumista, voisi hyödyntää muissa elämän tärkeissä siirtymissä tai juhlahetkissä? Hyvä pointti. Ja toisaalta miten se tietoinen keskittyminen seremoniaan jonkun tapahtuman ison tai pienen sisällä, miten se voi muuttaa meidän kokemusta siitä? Siinäpä mietittävää. Kiitos, että kuuntelit tämän syväluotauksen Innosentia-brändin maailmaan.